videolla me maistellaan tämmösiä, mitä ne on, pakastekuivattuja karkkeja. Mistäs aloitetaan? Ollaanko tässä näyttää hyvä? Omenarenkaita. Täällä takana lukee siis, että täällä teki jäädytetään sen todella pienessä lämpötilassa. Okei. Kyllä nyt tää ulkonäkö ei ihan vastaa sitä, mitä mä odotin. On hyvää. Onks tää vähän kirpeetä? Todella hyvää. Aika hyvää. Mitäs annat pisteitä? 3,5/5. Otetaanko kolanmakuiset seuraavaksi? Mitä ihmettä? Kyllä kolalta maistuu. Aika hyviä mun mielestä. Okei. Mitäs pisteitä tälle? No, ensin kun näitä omenia voittanut, ne oli 3/5. Vois tämmönen kuin se easy weakness. Oli tälle eri värisiä. Nämä on tämmösiä palloja, no. Nää ei ollut mitään mun lemppareita. Mielestäni maistuu tosi jotenkin sokeriselle. Ihan 4/5 oli. Onko totta? Oliko nää nyt sun lempparit? Joo, tähän. Mä antaisin ehkä 1,5/5. Okei, sitten tuli seuraavaksi tämmönen vesimelonin makunen. Nää oli taas tämmösiä aika isoja. Kaikki vesimelonit kaikki maistuu ihan samalta. Ihan ok. Tykkääksä? Niitä oikeastaan, tässä on vähän semmonen vesimelonin maku, mutta ei nyt oikeastaan niin paljon. Saippuainen maku mun mielestä. Vähän niinku se olisi jotenkin saippua. Mitäs pisteet tälle? 3/5. Okei. Ja sitten ihan viimeiseksi joku vaahtokäykki kukat. Ihan valtavia. No kämmenen kokoisia. Ne on aika hienon näköisiä. Täällä ei kauhean montaa oo näitä. No on. Tää. Näytkö maistuu ihan saippuilla ainakin tää mummo? Siis nää on hienon näköisiä. Mut nää maistuu kyllä kauhealta. 1,5/5. Tämä 1. No ehkä 1/5. Kyllähän näitä nyt syö, mutta ei oo kyllä mikään kauhean hyvä. Moikka! Vaikka